Perussuomalaiset, ehdokkaat, jäsenet, äänestäjät. Äänen voima on valtava. Että neikeriukko tulee sinne ja sanoo, että turva. Tömähti uusi jytky. Hei, älkää vielä. Tulkaa hei mukaan asennematkalle. Nyt lähdetään taistelemaan rasismia vastaan. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että kannattaa olla yhdessä. Kannattaa pitää mieli avoimena. Kannattaa ottaa virikkeitä muualta. Eikä koskaan loukata ketään muista. Miten sä käyttäydyt ihan normaalissa arjessa? Miten sä suhtaudut toiseuteen ja toiseen ihmiseen? Mielestäni kannattaa aina kunnioittaa. Sitten mä oon joskus miettinyt, että mitä mä voin tehdä tässä rasismin vastaisessa taistelussa. Ja ehkä yksi juttu on se, että mä lupaan joka kerta ponnattaa ylös eduskunnassa, niin mä kuulen pienenkin sellaisen flirttauksen rasismin kanssa, jossa yritetään jollain tavalla vihjata siihen, että ulkomaalainen tai erivärinen on jollain tavalla huono. Ollaan kuulkaas kaikkiin samanlaisia. Terroristi, muslimi, maahanmuuttaja. Perussuomalaiset ovat saaneet kansan liikkeelle työllä, omalla ohjelmalla, Rasismin. hyvällä politiikalla ja uskolla omaan tekemiseen, uskolla omaan linjaan. Ravitermein sanottuna jääradoissa on kiva ajaa, iltaraveissa on vielä kivempi ajaa, mutta kuninkuusraveissa on kaikista kivointa ajaa! Vielä yksi sopeutus, eli yksi leikkaus. Ja sitten me sysätään se velka teille, eli meidän lapsille ja lapsenlapsille. Tänään on tilipäivä!